vie meidät keskelle kuumaa hippikesää 1978. Mutta uskon, että se ei ollut vielä mitään verrattuna tähän kuumaan hippikesään 2010, joka kulminoituu Tammervetsifaaliin, tähän rakkauden vetsifaaliin. Aamulla kun horsmat kukkivat rautatien penkereellä, yöllä kun metsä on lasia ja valaistu väriaineella, odotan sinua luona vanhan tammen aamuun asti. Vedestä nousee asti! Lelukaupan myyjä on eilen tehnyt sen murhan. Lapset siis tänään lelukauppaan tekivät retken Turhan. Mikään ei kestä, vanha valta murtuu. Paitsi yksi. Vedestä nousee kasvi! You are a wonderful audience. One more with feeling this time.